Se on tavoittava, se on vaikuttava ja se kontaktin laatu on korkeampi. No aloitetaan toimivuudesta. Kaikille... Otetaan vielä toiseksi. No aloitetaan toimivuudesta. Nyt mä unohdin, mitä sitten pitäisi sanoa. Muistijäljen jät... Teorias kyllä, mutta... No niin, kelkuu. Pitää ymmärtää televisiossa katsomus... Katselun... Pitää ymmärtää. Olikohan se eka kerta ihan hyvä? No. Moi! Tämmönen kuvaus. No niin, lähdetään sitten alusta. Ei, tämä meni aivan päälle. Alusta. No niin, nyt tämä on viimeinen kerta. Nyt tämä menee hyvin.